Hei, olen Jasmiina Heino ja opiskelen kiinteistötalouden maisteriohjelmassa Aalto-yliopistossa ja diplomityöni aiheena on tutkimus halkomistoimitusvalitusten syistä ja sisällöistä. Työni valvojana toimii apulaisprofessori Kirsi Riekkinen ja ohjaajana tekniikan lisensiaatti Jani Hokkanen Maanmittauslaitokselta. Tämän tutkimuksen kohteena ovat halkomistoimitukseen kohdistuvat valitukset maaoikeudessa ja korkeimmassa oikeudessa, ja tutkimuksella on pyritty vastaamaan seuraaviin kysymyksiin. Eli millaisia muutoksia kiinteistötoimituksiin kohdistuvien valitusten määrissä on tapahtunut yleisesti ja toimitustyyppikohtaisesti, millaisia tuomioistuinmaksukorotuksia tarkastelujaksolla on ollut, mitkä ovat tyypillisimmät valitusten aiheet ja niiden perusteet halkomistoimitusvalitusten taustalla, miten ja millaiset valitukset ovat menestyneet maaoikeudessa ja miten korkeimpaan oikeuteen edenneet valitukset ovat menestyneet. Tutkimuksen tavoitteena on siis parantaa toimitusten laatua tuottamalla tietoa siitä, minkälaiset valitukset menestyvät oikeudessa. Tutkimusaineistona käytettiin Maanmittauslaitoksen toimittamaa listausta eri oikeusasteisiin edenneistä halkomistoimituksista, ja näihin on lukeutunut myös valitusajan pidentämispyynnöt sekä ennen oikeuskäsittelyä peruutetut valitukset. Tarkastelujaksona on käytetty vuosia 2011–2022. Näistä toimituksista on valittu satunnaisotannalla tutkittavaksi noin 30% jokaiselta vuodelta ja tarkasteltu näiden toimitusten toimitusasiakirjoja sekä oikeudenpäätöksiä ja tuomioita. Tutkimuksen teoreettinen viitekehys koostuu aiheen taustasta ja aikaisemmasta tutkimuksesta, kiinteistötoimitusten määrittelystä ja luokittelusta, halkomistoimitusten kuvaamisesta, muutoksenhaku- ja oikeusjärjestelmän kuvaamisesta sekä valitusten käsittelemisestä maaoikeudessa. Tutkimuksen empiirisen osion menetelminä on käytetty kiinteistötoimituksiin kohdistuvien valitusten määrällistä analyysiä ja halkomistoimituksista tehtyjen muutoksenhakemusten analysoimiseen dokumenttianalyysiä ja sitä seurannutta määrällistä analyysiä. Muutoksenhakemusten ja tuomioistuinmaksujen kehitystä tutkittiin määrällisellä analyysillä, ja muutoksenhakemusten määrällinen ja suhteellinen kehitys on kaikissa toimituslajeissa ollut laskeva jo 2010-luvun alusta alkaen. Eli toimitusmäärät laski tutkimusjaksolla 20% ja valitusprosentti lähes puolittu 1,9% 1,1%. Eli vuoden 2016 suuret tuomioistuinmaksukorotukset ei siis selitä muutoksenhakemusten määrän vähentymistä, vaikka määrät vielä jatkuvatkin laskua muutoksen jälkeenkin. Tutkimusjaksolla eniten valitettu toimituslaji oli halkominen 9,4 valitusprosentilla. Tutkimustulokset ja hakemusten aiheet. Eli hakemuksissa oli useimmiten useampi kuin yksi aihe, johon haluttiin muutosta maaoikeuden tai korkeimman oikeuden kautta. Halkomistoimituksista valitettiin oikeuteen yleisimmin virheelliseksi koetun arvioinnin ja jakosuunnitelman takia. Näiden osuus oli noin 34% kaikista tutkituista muutoksenhakemuksista. Seuraavaksi määrissä korostui merkittävästi muutoksenhakemukset, jotka peruutettiin jo ennen asian oikeudellista käsittelyä. Näitä oli peräti 1/4 muutoksenhakemuksista. Ja kolmanneksi suurin muista aiheista erottunut joukko oli jakosuunnitelman muutoksen. Maaoikeuden
käsittelemistä valituksista 28% hyväksytään joko täysin tai osittain. Neljännes hylätään ja loput valituksista joko perutaan, niitä ei tutkita tai maaoikeus vahvistaa osakkaiden sovinnon. Ja yleisimmät hyväksyttyjen valitusten perusteet olivat muodostuvien tilojen yhtenäisyys ja tarkoituksenmukaisuus, oma asuminen tai oma toiminta sekä yritystoiminnan jatkuvuus. Ja huomionarvoista on, että korkein oikeus ei antanut valituslupaa yhteenkään tutkituista valituksista. Tuloksia voidaan hyödyntää muun muassa halkomistoimitusten laadun parantamiseen, esimerkiksi kiinnittämällä huomiota muodostuvien tilojen yhtenäisyyteen ja tarkoituksenmukaisuuteen, asianosaisten oman asumisen tai toiminnan merkitykseen sekä mahdolliseen yritystoiminnan jatkuvuuteen. Ja tulosten perusteella myös turhien valitusten määrää voitaisiin vähentää perustelemalla ehkä paremmin toimitusinsinöörin ja yleensä maanmittauslaitoksen arvioinnin menetelmiä ja merkitystä verraten kiinteistönvälittäjiin, joiden arvioinnille ei annettu suurtakaan painoarvoa oikeuden tuomioissa, joissa muutoksenhakija oli käyttänyt todisteluna itse hankkimansa kiinteistönvälittäjää. Ja tämän toimitusinsinöörin päätöksestä eriäviä arviointeja. Korostamalla relevanttiin todistelun merkitystä, eli sitä, että sinänsä validikin muutoksenhakemus pitää pystyä perustelemaan ja todistelemaan, jotta se voidaan hyväksyä. Ja tutkimuksen tekemisessä opin ehkä, että tieto on hyvin hajallaan sekä työlästä kerätä, koska toimituksista ja oikeuden päätöksistä ja tuomioista oli useita eri asiakirjoja eri formaateissa ja hankaluutta tuotti ennen kaikkea vanhimmat toimitukset, joista asiakirjat olivat skannattuja tai niistä puuttui oleellisia asiakirjoja tai sivuja kokonaan. Opin myös sen, että valittajien hakemukset ja niiden perustelut oli hyvin monimuotoisia ja erilaatuisia, joka tuotti hankaluutta yhtenäistää ja yleistää muutoksenhakemusten syitä. Ja sitten ehkä hakemusten ja vastineiden perusteella vaikuttaisi siltä, että asioiden sijaan riitelee enempi ihmiset. Kiitos.